No niin, tervetuloa seuraamaan Let's Pelataan XCOM 2. Kun viimeksi lopetimme, me jäätiin kesken taistelun. Jäimme tänne, joten jatkakaamme tästä. Nimettyjä hahmoja ei vielä ole, koska kuten sanoin, minä keskeytin tähän tiettyyn kohtaan, niin en ole kerennyt vielä tekemään mitään, mutta joo. Aha. Mennään. Vähän hajaannutetaan tätä porukkaa ihan pikkasen. En ole ihan varma, mitä tässä voi tapahtua, mutta kumminkin. Eli tosiaan käytän kaikennäköisiä pieniä modeja, millä saa periaatteessa vähän lisää tuo vähän vaatetusta muutettua ja niin edelleen, kuten esimerkiksi Suomen lippu on nyt aivan totaalisen mahdollinen. Niin kuin se näkyy tuosta omasta hahmosta, niin en tiedä miten se zoomailee, mutta kumminkin. Ja sitten tosiaan käytän sitä, että ei ole näitä aikarajoituksia. Ihan sen takia, että mä haluan pelata rauhassa. Ja ei pelkoa, mä onnistun kyllä siltikin mokaamaan ja tappamaan koko ryhmän. Kuten sanoin, onnistun silti tappamaan koko ryhmän. Okei. Mä mietin just, että ei, mä en voi mennä tonne. Mä taidan lähteä ton kaifarin perään tuonne. Näenkö mä noin pitkällä? En! Vitsi, mä oisin halunnut. Tää on nyt hiukan hämärä homma. Mä toivon, että täältä suunnalta ei tule ketään, koska sitten tämä pissaa käsineeseen tää homma aika raakasti, mutta siirrytään, otetaan hiukan. Hiukan otetaan täältä. Mennään hakemaan tämmönen hyvä paikka. Mä haluan, että kun toi alieni tosta liikkuu, niin se saa oikeasti aseen perästä naamaansa. Se menee liikaa tonne päin. Eli siis, mä en osu tohon, vaikka mä kui tahtosin. Tai en mä tiedä. Se riippuu, kuinka paljon mä tahdon sitä. Kuulosti niin väärältä. Risket for bisket, mä menen tohon. Se oli tosi tyhmä idea, mutta enpäs mä ole strategisilla taidoillani tässä nyt hehkuttanutkaan. Pistäis tolle Overwatchi. Ja Bonne voi aloittaa! Katsotaan, osuksää sillä konsulas tuota jääkäriä päähän. Oi! Kriittinen 5. 5 pisteen osuma, jes. Meidät on huomattu! Noni. Tulkaa lähemmäksi, saatte. Noni. Wow, se kuoli siihen. Ja tota, etumaista kaifaria ei niinku ketään huomannut ampua. Nyt se ampuu mua naamaa sitten. Eiku, mitä se tekee? Älä osu! Ai! Pissapää. Näksää se aika heikosti, mutta antaa paukku. Niinku mitenkään mahdollista nyt niinku rupee sitten osumaan. Mä menen piiloon. Koska itsemurha ei ole koskaan hirveän hyvä idea tässä pelissä. Ja vaikka mun taktiikkani ei nyt aina niitä parhaimpia ole, mutta en mä nyt sen tässä tyhmä ole. Niin tyhmä siis. Voi. Vitsi, mä en näe sitä tosta yhtään. Sä et näe sitä yhtään. Mä en viittes tonne alas mennä. No, vahditaan. No, kyllä se tosta tai tulee. Hyvä, ammu sen iskaa. Noni. Okei. Vähän tuli turpaa, mut hei, me saatiin kaveri tiputettua. Aina parempi. Dudi. Lähetääs lähemmäksi. Mun ei tarvi ladat. Tarvi muuta kuin vahvaa. Menace 15, this is Avenger.
Okei, okay, kiva juttu. Se on siellä. Sinä tulet siihen. Ja mieluummin. Ei! Mitäs? Mä nyt olen tekemässä. Lataa se aseesi. Sille. Sitten sinä tulet sieltä lähemmäksi. Sinäkin joudut vähän lataamaan ystäväiseni, mutta sille ei voi mitään. Sitten sä tulet sieltä lähemmäksi. No niin, tämähän menee hienosti. Pitää vaan muistaa ladata, ettei... Koska mulla tässä pelissä on lähtenyt henki kaikkeista useimmin siitä syystä, että mä en ole ladannut. Ja tuo saattoi olla tyhmä liike, mutta ei se sitten ollutkaan. Mä haluun itse asiassa nää jässikät nyt hyvin paljon lähemmäksi ton. Okei, okay, mitään kauhean ultra super hyper pahaa ei kimppuun mä vielä hyökänny. Jääpä sää vahtimaan siihen. Ja me mennään tuonne. Me toivotaan, että me ei imast mitään porukkaa niskaamaan. Voihan pylly. Hei, se murisi seinällä. Onneksi mulla oli Overwatch. Saadaan edes pieni mahdollisuus. Joo, ei ollut mikään kauhean hyvä idea. Oi voi. Tämä muuten olisi todella huono juttu. Mhm. Hei, oikeasti, mitä pahaa mä olen teille tehnyt? Aika paljonkin, mutta toi. Mä voin sanoa, että nyt saisit riittää tämä pelleily. Kerralla. Tuolla liikaa HP:tä mä saan, mutta ton idiotin mä saan tästä pelistä pois nyt heti. Otappa peruna! Kuuma peruna. Tästä tulee meikäläisen hautausreissu sit muuta kerralla. Ei! Voi! Väärä nappi! Tosi huono, mutta no mä lupasin teille, että tää homma ei mene niinku mitenkään... joo... When in doubt, granaatti. Tää menee nyt niin paljon seinille, koska nyt se ampuu mun ton hahmoni tuolta. Ja se oli sitten siinä se mun taisteluni. Ei, se ei tappanut. Miksi? Koska... Okei. Okay. Siinä meni ensin. Sinä pieni kusipää. Mitä sä nyt meinaat tehdä? Se on hyvä, kun tällä ensimmäisessä jaksossa meidän rupeaa menee niinku asiat aivan totaalisen seinälle. Päin pyllyä. Miten sä toi nyt pois? Keinolla, millä tahansa hyvällä pahalla mua ei enää kiinnosta. Otas toinen peruna siitä, jos vaikka auttais siihen sun pääsärkyys. Ei lähtenyt migreenivaiva sillä. Vähän yllättynyt, että niin ei käynyt. Onko sulla mitään, mikä... Mitä sitten toi slashi tekee? Leikitään miakkamiestä. Noniin. Kuole. Kiitos. Hieno juttu. Menace 1-5, we're not picking up further contacts near your position. Site is secure. Move on the target before the charge is detonated. Kyllä. Me menemme nyt sinne ja me rupeamme nyt katsomaan, mitä me voimme täällä tehdä. Yes, koodataan. Okei.
Aha. Ei me nyt mennään vaan tää 100% juttu, koska... Ei viitti ottaa riskejä, meiltä kuoli jo yksi jotain. Ei pystytä. Käy muuten hyvin vanha-aikaisesti tämän asian kanssa. Yes, sieltä löytyy sellainen. Okei, homma meni hyvin, paitsi että meiltä loukkaantui yksi ja kuoli yksi henkilö. Se on aina vähän pyllystä. Olisi kyllä hiukan toivonut, että tässä ei olisi käynyt ihan näin huonosti, että... Mut, minkäs teette? Ainakaan meiltä ei lähtenyt mikään nimellinen sotilas tai mikään, että toi oli ihan täyttä tykiruokaa, mitä siinä nyt kuoli, niin... No hätä. Mutta, mä lisään meille yhden uuden pelaajan tänne. Kuten sanoin, te voitte jättää kommentin videon, jos te haluatte tulla osaksi tätä XCOM-pelausta, eli jätätte kommentin, että minkä nimisen hahmon te haluatte, tai minkä näköisen, tai jotain, niin edelleen. Ja mä lisään sen tänne, että pääsette mukaan taisteluun. Eli siis. Nyt hahmon luontiin sitten, koska mä epäilen, että toi mun nimikkohahmoni taitaa olla 19 päivä. Jumalan kautta. Yes. Katsotaas. Kyllä, toi on tosi hyödyllinen, koska sillä saadaan yllätyshyökkäys aikaiseksi. Mutta joo. Me menetettiin Jensseeni. Kaksi tehtävää, kaksi tappoa, teipäs hänellä kauhea. Hänellä mikään hirvittävän suuri tuo... Mitä täällä tapahtuu? Hello, Commander. The council you once knew is no more. Its membership have all sworn loyalty to the Advent administration. Kusipäät. With one exception. It is good to see you again. In the days since your capture, I have done all I can to aid the resistance from the inside. It was these resistance operatives that provided the intel leading to your recent extraction. As of now, resistance forces are currently somewhat disorganized. If we are to defeat Advent and their alien masters, you must change this before it is too late. What you are seeing are classified reports of missing civilians from across the world. Their numbers are growing. We suspect they have been taken to a nearby Advent black site, though its exact location remains unknown. Time is short, Commander. We need you to take charge of resistance operations throughout the world. Establish contact with the local cells and bring them into the fold. Find this black site and shut it down. Save our world. The clock is ticking. Good luck, Commander. Huh. No. Eli siis... Voi ei. Mä pistän tuohon, saanko mä mitenkään. Joo, se engineeri on siellä, sillä ei voi enää mitään. Tuolla oli... Ei meillä ole menossa vielä sinne. Pois. Ei nyt. Me nyt sitten... mä teen meille yhden sotilaan. Lisää. Minkäs mä nyt nappaisin? Olisiko Anatoli? Kyllä! Minä teen yhtäkkiä sotilaan ja palaamme sitten takaisin. No niin, nyt meillä on uusi sotilas, saanen esittää Erkki Erkkinen! Mä en saanut tota lempinimeä vielä, koska täytyy oikeasti olla sen arvoinen sotilas, että siihen saa. Mut hei! Sulla, koska me ollaan budjetti
nollabudjetti sotilaita. Meillä oli varaa kypärä, sappaisitin pannun, mihin mä teippasin McLightin. Mut hei, sait sen tässä jonkun aseen. Sun ei tarvitse taistella, en mä tiedä onko toi airsoft-ase vai oikea ase, mut no, mua ei saa sitten syyttää, jos jokin menee pieleen. Mutta saan nyt esittää Erkki Erkkinen, tilaaja, tulee nyt osaksi meidän sotajoukkojamme. Joten mennään katsomaan, saadaanko me... Me ollaan niin varmoja itsestämme, että me lähdetään suoraan Black Siteille. Okei. Yritetään nyt sitten saada jotain aikaiseksi taas. Joo, mä vihaan näitä skannauksia, tää on niinku niin. Tässä menee vaan aikaa. Paljon aikaa. Ok. Jee, me saatiin uusi jätkä, me saatiin oho. Tää oli ihan tosi hyvä juttu. Okei, milläs me saatiin tänne? Mä en muista miten nää mikäkin asia meni. Katsotaas nyt. Carry on. Meidän täytyy varmaan tehdä se, joo, se antenni. Se siinä. Kyllä. Tuonne menemme. Ja mä yritän ratkaista sillä lailla sitten myöhemmin sen. No? No niin. Okei. Katsotaas mitä me otetaan mukaan, mitä me ei oteta mukaan. Ensinnäkin tehdään noin. Oho, mikäs tämä oli? Noin. Ja pois, pois, pois ja pois. Mennään vähän takaisinpäin ensiksi. Kai me pystytään tekemään. Mun tuli mieleen, että meillä valmistui tämä. Yes. Saadaanko me täältä... meillä täytyy olla... Okei. Meillä täytyy olla sen verran porukalla vähintään... Yksi kersantti mukana vissiin. No, ei se mitään. En mä olis halunnutkaan. No tuolla se on communications, okei, no, me katsomme sen sitten myöhemmin. Mutta... Hetkinen, mitäs mä pääsin tuohon... Noin. Koska meillä on liikaa hauskaa, mä en halua edetä, niin menemme nyt sitten eteenpäin. No niin, siellä katso sun meidän... Ruuki Erkkinen löytyy sieltä, mutta mä haluan siltikin heittää nämä pois. No, meillä on tämä yksi. Mä voin sanoa, meillä on tosi huonosti porukkaa. En mä tiedä, mä otan nyt jotain mukaani. Tästä ei voi tulla muuta kuin surua puseroon. Pakko sanoa. Oikeesti, mitä siihen voit sanoa, kun sä lähetät sotaan kaverin, millä on paistinpannu päässä? Sekä kolme aloittelijaa mukana, ketkä eivät ole ennen ampuneet laukaustakaan. Kyllä, tämä tulee päättymään todella upeasti. Todella, todella, todella upeasti. Mutta mä päätän jakson siihen, kun tämä laite laskeutuu maahan. Mikäli te haluatte mukaan tähän XCOMiin, niin tosiaan jättäkää tähän videoon kommentti, että tyylin haluan mukaan, haluan tämän ja tämän nimisen sotilaan, niin minä otan sen siitä kommentista sitten ja kirjoitan modaan tähän ja te pääsette mukaan pelastamaan maailmaa, paistinpannu päässä tai jotain muuta vastaavaa, en tiedä. Että tämmöstä. Joo, tästä voi tulla tosi mielenkiintoinen pelikerta, kun miettii, että meillä sotilailla ei ole mitään. Mä oon nyt mokaillut tässä nyt vähän asioita. Tämä ei voi muuta päättyä kyyneliin taaskin. Menace 15,
location for the VIP. Move to rendezvous. Eliminate all hostile contacts. Yes. Okei, eli seuraavassa jaksossa me näemme nyt sitten uuden tulokkaamme, Erkki Erkkinen. Miten hän tulee pärjäämään vai kuoleeko hän ensimmäisessä jaksossa? Me emme tiedä. Mutta joo. Kiitos kun seurasitte Let's Pelataan XCOMia. Näemme seuraavassa jaksossa. Se on moro!